Suomalainen metsä tuntuu elävältä, hyvin moniulotteiselta, aidolta. Siellä on paljon erilaisia tuoksuja. Siellä ei ole mitään suoria viivoja. Kaikki on sellaista hyvin mystistä. Mulla on aina metsässä ollut sellainen olo, että mä en ole yksin. Jos mä kuljen vaikka Helsingin keskustassa Boulevardilla ja siellä on paljon ihmisiä, niin mä voin kokea yksinäisyyttä siellä täysillä kaduilla, mutta metsä tarjoaa mulle aina seuraa. Mänty, se on ollut aina mulle rakkain. Mä löydän männystä enemmän käyttötarkoituksia kuin tavallaan, että mihin ei. Käytetään itse sitä männyn puumateriaalia, mikä on luontaisesti antibakteerista. Me hyödynnetään männystä myöskin männyn kaarnaa, pihkaa, neulasia, eteeristä öljyä. Ja me käytetään ainoastaan elinkaaren lopussa olevia mäntyjä ja me pystytään hyödyntämään yhdestä puusta todella paljon. Se on niin kuin iso osa hetkisen identiteettiä ja oikeastaan voi sanoa, että kaikki mitä hetkisellä me tehdään, niin niissä on kaikessa tuotu se suomalaisen puun kauneus esille. Me tehdään hyvin aidosti asioita ja me tarjotaan jotain sellaista tärkeää ja oleellista, mikä on markkinoilta puuttunut. Ensimmäiseksi mä luin itseni laivakokiksi ja ihan siitä syystä, että mä halusin tehdä käsillä töitä. Mä oon ollut aina visionääri, semmoinen ideanikkari. Tavallaan mä oon tiennyt aina, että mä haluan yrittäjäksi. Jo silloin, kun mä olin ravintola-alalla, mulla oli ideana, että mä perustan kahvilan tai ravintolan erilaisella liikeidealla. Ja kuitenkin huomasin, että se ravintola-ala ei ole ihan sitä, mitä mä haluan tehdä. Että ihmiselämä on pitkä ja ehtii matkan varrella tekemään monia eri juttuja. Voisin sanoa, että mun yrittäjyystaipale lähti käyntiin siitä, että mä olin myyntipäällikkönä ruotsalaisessa perheyrityksessä. Työtehtäväni oli myydä ergonomiatuotteita yrityksille. Sain tarjota hyvinvointia mun asiakkailleni. Sen jälkeen, kun tämä ruotsalainen perheyritys päätti siirtää tuotannon Kiinaan, mä huomasin sen, että ne tuotteet ei ollut enää niin laadukkaita ja mä aloin saamaan reklamaatio niistä. Siinä hetkessä mä ajattelin, että mä en voi seistä tämän toiminnan takana. Eräänä päivänä, kun mä katsoin puista jalkatukea siinä autossa, kun oli menossa asiakkaalle, mä ajattelin, että hei, tämä on valmistettu puusta, että mitä jos mä lähtisin tekemään itse näitä tuotteita. Tuossa on toi mun lempimateriaali, että mä tarjoan kotimaisia laadukkaita tuotteita, mistä ne asiakkaat on tyytyväisiä ja ne tuottaa hyvinvointia. Ja sitten samana päivänä mä lähdin selvittämään, että missä järjestetään puuseppäkouluja ja muuta. Se oli oikeastaan yksi mun elämän parhaista jaksoista, että mä sain olla siellä koulun penkillä ja olla kuin sieni ja imeä sitä tietoa siitä rakkaasta puumateriaalista. Mä huomasin siinä, että kaikki muut valmisti siellä koulussani huonekaluja ja mä keskityin aina pienempiin esineisiin ja sitten mä tein tietysti niitä ergonomiatuotteita, mitä mulla oli tarkoitus sitten lähteä tekemään yrittäjänä, koska mulla oli se valmis asiakaspohja siellä. Mulla oli oma nurkkaus siellä koulun pöydällä ja siellä oli semmoinen hunaja huulivoide. Ja mä lähdin sitä tutkimaan, että se oli mun mielestä hirmu ruma. Se oli semmoinen kiiltävä oranssi, missä oli kultareunukset. Mä katsoin, että tämä ei ole tehty Suomessa ja tässä on ihan vääriä raaka-aineita ja tämä pakkaus on tosi ruma. Hei, mä teen muuten itse asiassa, mulla on tuollainen pieni puupala, että mä teen tuosta huulivoidepurkin ja mä teen vähän kauniimman, että mä voin kaapia sen sisällön sinne puupurkkiin. Mutta sitten mä ajattelin, kun mä olin tehnyt sen puupakkauksen, siitä tuli niin hyvä. Mä ajattelin, että mä en voi laittaa tuota
massaa, mikä ei ollut mun mielestä oikea, niin sitten mä inspiroidun siitä männystä vielä niin, että mä tein siitä tällaisen mäntyhuulivoiteen, että käytin erilaisia kasvivahoja ja sitten männyn eteeristä öljyä. Ja sitten tämän jälkeen niin tuli Finnish Design Shopin toi muotoilukilpailu. Ja mä ajattelin, että nyt mä saan ne mun ergonomiatuotteet, että mä saan niille hyvän huomion, että mä tuun voittaa tämän kilpailun. Tästä mä saan hyvän lähtölaukauksen siihen yrittäjyyteen. Siihen kilpailuun pystyi hakemaan 3 eri tuotteella. Ja mä laitan sen jalkatuen valaisimen ja sitten mä ajattelin, että minkä mä laitan 3. Sitten mulla oli se mäntyhuulivoide, minkä mä olin tehnyt. Laitetaan tämmöinen musta hevonen ja tiesin, että Finnish Design Shop, että siellä ei ole kosmetiikkaa. Mutta haluan näyttää, että mä oon tosi monipuolinen tekijä. Ja sitten mä hain siihen kilpailuun ja mä laitan itselleni se päivämäärän ylös, että milloin se voittaja julkistetaan. Ja laitan puhelimeen, että Finnish Design Shopista tulee soitto mulle. Sitten se päivä tuli. Iltapäivällä niin vieras numero soitti ja siellä oli Teemu Finnish Design Shopilta ja hän sanoi, että onneksi olkoon, olet voittanut tämän kansainvälisen muotoilukilpailun. Mä ajattelin, että nyt se on se mun jalkatuki, että se voittaa, että tämä meni just niin kuin olin suunnitellut. Mutta sitten Teemu sanoi, että se on tämä mäntyhuulivoide ja sitten hetken sulateltua niin mä tajusin sen, että tämä on se asia, mihin mun pitää keskittyä. Tässä on jotain uutta. Tämä vastaa siihen kysyntään, mikä markkinoilla alkaa olemaan. Mä olin niin kuin uuden edessä ja sen jälkeen mä aloin vaan tekemään asioita sen huulivoiteen ympärillä. Mä unohdin kaikki muut ja sitten mä myöskin mietin, että tämä on ihan pommin varma suunnitelma, että mä en tiedä yhtään ihmistä, ketä ei pitäisi puista. Aluksi valmistin lähipiirille erilaisia kosmetiikkatuotteita ja sain sieltä sitten semmoista rehellistä palautetta tuotteista. Ja toki tiesin sen, että mulla ei ole kemian alan osaamista ja mä tiesin, että mä en ole mikään kosmetiikan valmistaja eikä musta tule ikinä mitään kemistiä, niin mä lähdin vaan verkostoitumaan, löytämään oikeanlaisia ihmisiä. Mä oon löytänyt sitä kautta huipputyyppejä ja ihan jopa ystäviä. Ja tavallaan, että mulla on ollut oikeastaan todella hyvä tuuri. Mä oon saanut hetkiseen paljon sellaista osaamista, mikä on ollut tosi tärkeä niin meidän menestymisen kannalta. Ja yksi tärkeä asia on just tämä kosmetiikan formulointi ja huonon kosmetiikan ymmärtäminen. Mä olin yrittäjäystäväni luona ja mä kysyin häneltä, että mikä voisi olla sopiva nimi. Ja sit meni yksi hänen työntekijä ohi ja sitten se Lasse kysyi, että hei, tuleeko sulla joku yrityksen nimi mieleen? Ja sitten tämä henkilö, hetkinen. Ja sitten se Lasse oli, että hei, toi on hyvä vai mitä Mona? Mä olisin, että joo, se on se. Moni kysyy, mitä nämä kirjaimet tarkoittaa hetkisen lopussa ja se on hetkinen japaniksi. Se lausutaan vaan hetikinen, koska sitä ei pysty sen paremmin suomentamaan. Ja itse hetkinen sana kuvaa just täydellisesti meidän koko brändiä. Että me eletään tosi kiireisessä maailmassa. Ja se, mikä on oikeasti tärkeää, niin elää hetkessä ja nauttii siitä elämästä ja kunnioittaa sitä. Ja se on tärkeää oikeasti pysähtyä ja ottaa se hetkinen itselle, koska kelloja me ei pystytä pysäyttämään ja aikaa me ei voida ostaa, mutta se, että me pystytään kuitenkin nauttimaan siitä, mitä me tehdään. Et kun levität meidän käsivoidetta, niin se on sun oma hetkinen. Se, mikä tekee niin kuin merkityksellistä joka päivästä, että mä voin sanoa joka päivä mun lapsille, että mä teen parhaani, että me saadaan parempi maailma. Että mä haluan omilla teoillani niin tuoda sellaisia tuotteita, mitkä on niitä parempia versioita jostain toisista. Ja niillä on oikeasti, ne on käyttötuotteita ja niillä on tarve. Ne ei ole sellaista massaa. Vastuullinen kosmetiikkateollisuus on sellaista, että ei anneta turhia lupauksia tuotteista.
kiinnitetään huomiota koko prosessissa siihen niin kuin vastuullisuuteen, mikä alkaa ihan niistä raaka-ainevalinnoista sinne ihan tuotepakkaukseen asti. Vastuullisuus on mulle elämäntapa. Meidän yrityksellä on arvot, niin se on mulle itsestään selvää, että mä elän myöskin niin kuin yksityiselämässä samojen arvojen mukaan. Mä koen, että me saavutetaan kilpailuetu, kun meillä on tieto, taito tehdä kaikki tuotteet itse. Ja se koskee myös meidän puupakkausta. Se on iso osa meidän tuotteiden identiteettiä. Me tehdään ne itse, me pystytään työllistämään suomalaisia puuseppiä. Me pystytään koko ajan reagoimaan siihen puuraaka-aineen laatuun ja siihen puun hankintaketjuun. Että se, että me tiedetään, että kun meillä tulee puuraaka-aine, missä se on kasvanut, minkä ikäistä se on, mikä on se kosteusprosentti ja tavallaan tämmöiset tausta-asiat, että meillä on kaikki se tietotaito meidän niin kuin saman katon sisällä, niin se on mulle tärkeää. Se on jännä juttu, että mä oon ammatiltani puuseppä, mutta mä en ole päivääkään tehnyt puusepän töitä. Mä oon hyväksynyt sen, että on asioita, mitä muut tekee paremmin. Ja kun puhutaan puupakkaustuotannosta, niin mä en ole se paras tekijä siellä. Että siellä on paljon parempia ammattilaisia. Että esimerkiksi Kari, mikä on yksi meidän tärkeimpiä avainhenkilöitä, että niin hän valmistaa kyllä maailman parhaat puupakkaukset. Et ei mun tarvitse olla siellä mukana enkä loppupeleissä, niin en mä halua, kun se homma toimii hyvin ilman minua. Suomalaisessa metsässä on meidän hyvinvointimme avaimet. Et siellä piilee vielä sellaista salasta tietoa, mitä me ei kaikkea tiedetä.